Yön Timo. Missä on Yön Timo? Yön Timo on meidän edessä. Siinä menee kolmiolääke siinä edessä. Saatana, paina sitä kaasua, se on kumminkin viritelty, se rajoitin vittuun sieltä. Siellä on toinen mopoauto perseessä. Niin on muuten, saatana. Eiks noi niin, toi muuten kännis, kato saatana, kun se kiemurtaa tossa. Joo. Vittu, tolla on ihan hyvä peli tällaisia vittu lähiyhteyksiä. Mä en kyllä tiedä yhtään paljon toi vielä kakkua. No mut toi on vitun kalliita. Niin, ei tommoista 10 tonnilla et saa. Ei. Mut niinku toikin menee ihan riittävää nopeutta tällaisessa taajamassa. Vittu yhtään kovempaa tarvitse perkele kulkea. Saatana, kauppa. Mitähän tällaisessa on muuten vakuutukset? Onko noissa katsastus? Ei kai onhan noissa se eka katsastus, mutta eiköhän toi käsitä ihan saman kuin mopo yleensä, että ei kai niissä mitään määräaikaiskatsastuksia oo. Mistä noista tietää? Tollanen olisi kyllä helvetin hyvä laitos. Se pitäisi netistä lukasta. On vähän oloja, saatana. Olitteko te Jukurtissa perjantaina? En minä tiedä, mutta tyhjä litran sisuviinapullo oli olla köllöttelee. Sisuviinaa! Teillä on muuten vittumaisen väriset valaistukset tässä autossa. Minulla? Niin. Pitäisikö ne olla siniset? Näyttäis vähän, että tää olisi joku epämääräinen. Pitäisikö minulla olla siniset? Kyllä tällainen kelpaisi, saatana, minulle. Kato, kun on porno sininen kiekka satsikello. Hieno! Onko akka ratissa? En tiedä vittu, katsotaan. Siellä on vittu jotain kasseja siellä ihan vitusti. Eiku siellä on joku perkelee. Voi vittu näitä, saatana. Mä painaa torvea perkele siinä. Niin se menee. Toinenkin alkoi painaa torvea. Ja laitto pitkät päälle. Kato se. Sehän ei ollutkaan mikään. Mopoauto. Mikähän sillä ahistaa? Mikähän sitä ahisti? Se, että se ei päässyt ohi, saatana. No voi, jos siinä oli tollanen hitaammin liikkuva vehe edessä, niin sitä on aika hankala. Niin, ja mä ajan vielä nopeusrajoitusta mukaan. Niin. Mutta ei muuta kuin paina kaasua, saatana, niin pääset menemään perkele hyvin. Kyllä. Käydään katsomassa Yön Timot, mitä Yön Timot tekevät tuolla kylällä. Onko siellä naisia? Ei siellä ole mitään. Miksei ne muuten kiimoissaan ne muijat on siellä perset pystyssä siellä torilla? Sitten niitä vois aina tuikkia siinä ohi. Kyllähän niitä tuli tossa yksi viikonloppu hinkattua. Niin kuin kissahan on perse pystyssä. Kur, vittu. Niin miksei ne vois noin muijat olla tuolla torilla? Samalla lailla. Niin. Tolpassa kiinni. Pylly pystyssä. Tästä tulee muuten hieno video. En tiedä. Ei noissa meidän videoissa on mitään järkeä. On hienoja videoita. Näissä on sisältöä elämää. On. Mennäänkö Scandic Hotelliin kiusaa respaa? Ei jaksa mennä, saatana. Kattele mitä siellä. Ois pätäkkätä, niin lähtis vähän ryypiskelemään hän. Vittu, lähdetäänkö joku kerta junalla ryyppäämään? Mennään junalla Helsinkiin. Arvaan maksaako se vitusti. 14 € taajamajuna Helsinkiin. Niin, mut se viina siellä saatana junassa. Niin vittu, tarviiks sitä nyt ostaa tommoset, eikä taajamajunassa sitä paitti myydäkään? No mitäs järkeä siellä on selvinpäin seilata? No eihän se nyt selvinpäin. Ottaa vittu taskumatit ja siellä ryypiskelee. Ja sit on taas jossain vitun putkas niinkö? Ei. Oon minä ryypännyt monesti taajamajunassa. Kun mä olin Intissä, niin mä olin ihan kännissä kuin peikko. Kato kirraajassa niin vitusti porukkaa. Saatana. Siellä on siis joku meininki. Muotoiluasema. Siellä on normaali kännimeininki, vittu. Muotoiluasema. Viinaa, enemmän viinaa. Missä meidän mopoauto muuten hävisi? Se jäi johonkin. Katsotaas päivän Yön Timot, saatana. Yön Timo! Ei täällä oo Yön Timoja, saatana. Kyllä me yhdessä. Saaks muuten tätä ikkunaa vittu jotenkin auki? Täällähän ei oo valojakaan päällä.
Onks toi terassi toiminnassa? On. Terassi! Mitä täällä tapahtuu? Kato, kun vakaa askel, näet sä? Tollanen hyvä meininki. Just tollanen se meininki pitää vittu ollakin. Täällä on mennyt juomapaikat jo kiinni. No onhan täällä. Täällä pääsee ryyppäämään vielä. Eikä pääse, se on kiinni, saatana. Kyllä se oli kiinni jo. Siellä naitin puolella. En tiedä, mutta täällä on jotkut vitun bileet. Saatana, kukaan ei ole vielä huutanut mitään ihmeellistä. Ottakaa viinaa! Viinaa! Ois kiva muuten oikeesti kyllä joskus huutaa hulluna humalasta täällä saatana. Ai niin kuin minä silloin yksi kerran. Niin. Kato, siellä menee miliisit toisella puolella toria. Onkohan ne saanut tänään paljon pahantekijöitä kiinni? En tiedä. Ois kiva päästä tollaseen vittu autoon, joskus poliisiautoon kärpäsenä katos varmaan viinaa. Saunapaku. No tää on se sama auto, missä on se sauna. Saatana, tuo noin. Mikä vittu toi jo, pömpeli? Perkele. Siinä on vittu joku vittu rahajonotus. Jono, saatana. Siinä oli hyvässä vedossa olevaa porukkaa. Taas meni. Tie ei meinannut riittää, saatana. Latu meinas loppua kesken. Mikäs häppäninki siellä oli? Siellä oli polkupyöriä. Täälläkin on joku vitun telttakokous, saatana. Mikähän teltta tossa on? Täällä on niinku ihan oikeesti. Vuokrataan Sippipuisto joskus sellaiseksi yleiseksi julkijuopottelutilaisuudeksi. Silloinhan se on yksityisalue, jossa sen oot rajat. Niin, se pitäisi saada silleen sopivasti, että Sun pitää olla sitten ei oo mitään. rajattu siinä. Niin, siinä pitäisi olla vittu huviluvat ja siinä pitäisi olla. Kato, siellä on kyyti kotiin. 20 nyt vittu edullisesti kuin taksilla. Näin. Mitähän täällä taas on tapahtunut? En tiedä. Näytti muuten ihan vittu vaalimainokset toi saatana äijän kuva, mutta se olikin joku vitun viinimainos. Joo. Viinaa! Ei täällä on niinku vittu. Ei täällä oikeesti oo mitään. Miksi toi linja-auto on muuten vielä? Kulkees linja-autot muka Lahdesta näin myöhään, saatana? Kulkeehan ne vissiin melkein, taitaa vissiin viimeisin lähtee. Kello on vittu 1, saatana, ja linja-auto vielä tossa Viimeisin vittu taitaa lähtee keskustasta niin 2-3. Kato, tässä on R-viinaa otettu. Yritti monottaa tota autolla kaverit. R-viinaa, saatana. Se on muuten se paras viina. On. Kattokaa nyt vittu ihmiset, täällä on humalikko ja lahti. Kato, makkaraa, saatana! Kyllä täällä on meininkiä, saatana. Ei täällä niinku. On täällä jonkun verran tätä. Kato. Poliisi! No muuten aina tossa parkissa. Aika pitkälle. Siinä on tää Janne Kandé. Mitäs siellä tapahtuu, saatana? Janne Kandé. Mitäs tää tulee nyt tänne tää poliisi? Katsotaan vittu. Mitä täällä oikein nyt tapahtuu? Terve! Tässä pitää oikein nyt vähän kuvata mitä täällä tapahtuu, mutta ei täällä mitään tapahdu. Joku vitun säätö siellä on menossa. Joku säätö siellä on, mutta ei kai siellä mitään sen kummosempaa tapahdu, saatana. Järkkäri ja poliisi juttelee, kai siellä on joku vitun mähinä ollut. Oisko voinut olla, saatana, nyt siellä vittu vähän R-viinaa tai jotain vastaavaa? En tiedä. Tällainen yökeittiö. Oiskohan siellä Viheraholle töitä, saatana? Yökeittiössä, saatana. Tehtäis teille raikasta ja ravitsevaa ruokaa. Menkää sinne vittu entiseen nuuttigrilliin. Mikään sekin hävis ja vanha kunnon jokeri. Kaikki on kadonnut täältä saatana maailmasta. Siellä on oikein kunnon mäyräkoirat matkassa ja sellaista. Kyllä, ei täällä ole vittu mitään.
Tämä on kuollut kylä, tämä Lahti City, saatana. Lahti City. Onko tämä edistyksellinen kylä? On. Miksi tämä on edistyksellinen kylä? Siksi, koska täällä löytyy kaikki läheiset palvelut. Mikä on kaikki läheiset palvelut? Kauppa ja Alko ja RG. Ei me muuta tarvitakaan. Harri Holkeri siunattiin Helsingissä. Kyllä, näin se menee. Maasta sinä olet tullut. Maaksi sinun pitää jälleen tulemaan. Olisi se kiva olla tuolla kunnon humalassa ja öykätä ja möykätä, mutta siellä ne portsarit ja järjestyksenvalvojat ei ollenkaan ymmärrä, että ihmisillä on kännissä kivaa. Tollanen bussi vuokralle ja vittu Laulamaan. Mutta taas pitäisi olla rahaa, saatana. Pitäisi olla rahaa! Kertokaas mulle vittu oikeet lottonumerot, saatana. Missä sä näet sen porealtaan, saatana? Tossa ton teltan sisällä. Siis täällä? Tämän laidan. täällä? Tuo. Siellä on joku kassa. Vittu siellä mitään poreallasta perkele, siellä on saatana joku Siinä on ruokapiste. yöpimo. Niin näytti olevan, saatana. Meinas jäädä alle. Sampo Pankki. Sampola Pankki. Ei täällä ole kyllä mitään. Tämä on kuollut kylä.